Sunnuntai tulilla. Nyt maistellaan keitettyä kananrintafilettä. Valmistin sillä tavalla, että keitin 45 minuuttia. Sammutin levyyn ja jätin sitten vielä nämä siihen levylle. Kävin tuossa kuntoilemassa välillä ja nyt maistelen. Tässä on yhteensä 2 tuntia mennyt. Ja aivan kypsältä näyttää kyllä. Ja on. On se vähän, tää on jopa parempaa näin. Nyt tässä maistuu semmonen lihan maku. Se ei ennen kanassa maistu, mutta tässä on. Tämä on hyvin lähellä tuosta riistalinnan makua. Sieltä se tulee riistalintu se maku, kun keitetään kunnolla. Myöskin kanaan. Suosittelen tätä. Maittavampi tapa.